Terve, sunnuntai-iltapäivä jo pitkällä. Kello on jotta 4. Viimeisiä jyviä peltoa. En tiedä miksi piti näin pitkää taukoa, mutta mun mielestä oli kylvennyt kyllä kaikki muut jo aikoja sitten ja orraallakin pellot. Nyt kävi vasta nämä pellot tekemässä. Tässä on uotellut ukkosta. Jutisö. Tää on vissiin, onko tää kolmas vai neljäs ukkosrintama tänään, mikä männee, mutta hyvin ne onnistuu väistämään tämän paikan. Ei oo kohalleen sattunut. Niin, sit on tutkinut sitä ilmalämpöpumpun vesihommaa, sitä kondensiovettä. Sitä ei oikein tunnu tuleva sieltä, eikä myöskään tuu kyllä sisälle mihinkään. Seinää pitki eikä lattiaa pitki. Tän lattialle valuu. Eikä ikkunalle eikä mihinkään. Et eikö se oo sitä tehnyt? Vai mikä homman nimi? Tänään tässä nyt rupesi sitä selvittelemään ja tutkailemaan. Niin sisäyksikkö avasi sen luuku siitä ja kaavoi vettä siitä kennon juuresta sinne. Varmaan puolisen litraa. Vajaa puoli litraa. Sitten oli kokkelin tuosta ulkonta sitä putkista puhalsin, niin on se ainakin se putkilinja auki. Ei se ole tukossa eikä rutussa. Se kondenssivyön poista putki, et en tiedä. Mut se rupesi jossain sinne puolen litran paikkeilla niin kurluttamaan, niin kuin se olisi vetteen yhteydessä. Ja sitten kaavaa vielä vähän lisää. Ja kävi sitten imasemassa tuosta putken päästä tältä ulkoyksikön juuresta. Silleen reippaasti, niin sieltä rupeaa sille rähtikin vettä ihan reilusti tulemaan. Ja nyt sieltä on sitten sen jälkeen sitä tullut aika kylmällä kokkeli ihan testimielessä. Käytin sitä ja laitoin ihan minimiin pyynni 16. Parisen tuntia varmaan oli sen se päällä ja silloinhan se vissiin rupeaa jäätämään sitä kennoa herkemmin tai enemmän. Ja sieltä rupesi tulemaan sitä vettellä rähtellä tuohon ämpäriin ihan silloin tällä. Et en tiedä mikä oli homman nimi. Olko siinä joku ilmalukko tai joku vastaava vai mikä. Pitää nyt sitä seurailla ja kahtoo miten se nyt jatkossa sitten toimii. Kun ei siinä ole oikein mahdollisuuksia vallut tuossa edes mihinkään seinä sisään. Eikä muualla se vesi, kun se on hirsitalo ja sit siinä on vaan sisäpuolella on tuo. Onko se joku Haltex-levy tai joku? Ja se läpiventikohta, niin se mennään yhtenäisellä putkella, että siinä ei ole mitään liitoksia. En tiedä, outo homma. Vai onko ne ilmat ollut niin kuivat täällä, että se ei sen takia tekisi sitä vettä? Vai mikä? Mitä, Mirri? Mirri? Oi. Vai itää. Vähän ripsii vettäkin. Viime yönä aamuyöllä vissi oli räväyttänyt vähän. En tiedä minkä aikaa, mutta vissi vähän kovempi kuurokolla tuossa pihalla valunut. Hiekan päällä olevat roskat alamäkkien päin. Mut mikä on teillä kokemukset tuosta? Tullaanko kaikista ilmalämpöpumpuista sitä kondenssivettä? Tullaanko toisesta enemmän ja toisesta vähemmän? Ja onko ne kehittynyt jotenkin paremmaksi, ettei sitä tulisi niin paljon?
tää se Panasonicin huippumalli, se paras mikä on. Se joku mikä se on, HZ25ZKE. Et onko kenellä samanlaista pumppua? Se lähinnä nyt kiinnostas. Että tullaanko sitä vettä teille? Kun kyllähän se nyt kaiken järjen mukaan pitäisi kaikista pumpuista tulla. Kun jos huoneen lämpötila on vaikka 27, niin laitetaan pumppu päälle ja laitetaan pyynti 16, niin silloinhan sinne tulee iso ero sillä kennon lämpötilalla ja sitten sillä huoneen lämpötilalla. Kennoa mittasin tuossa infrapunamittarilla, niin se mennöi pikkasen pakkasen puolella. Ihan suoraan kennosta mitattuna. Sisäyksikön se kannenko avaa ja silloin mittasin. Onko se -2? Ihan kylmimmälle. Ja ei se nyt mikään mahoita sähkösyöppö oo, kun laittavat se uuden etäluettavan mittarin, niin siitä pystyy nyt itse, ainakin tällä hetkellä pystyy sitä mittarista annota nappuloita, niin sellaamaan hetkellistä kulutusta ja muuta, niin ei se just silloin, kun naputteli se kaikkein kylmimmälle. Hyvähän sen jälkeen kävin mittaamassa tai kahtamassa, mitä se näyttää sen hetkisen kulutuksen, niin se oli jotain 650 wattia. Et en tiedä, oliko jääkaappi päällä silloin, muuta kulutusta ei ollut. Mut sit se siitä vähän aikaa, kun se pyöri sillä kylmällä, niin se rupesi laskemaan ja johonkin, onko se johonkin 300-400 wattia. Sitten kun se pyörii sit tasaisesti, että se pikkasen viilentää vaan välillä, niin ei se varmaan vie niinkään paljon. En mieti, onko se paljon vai vähän, mutta semmosia lukemia mä nyt tuosta saa, jos mä oikein ymmärsin. Mutta tuo on vaivannut tuo vesihomma nyt aika paljon tässä ja miettinyt sitä, että miten se oikein onko. Aina pelkää, ettei vaan mä johonkin seinän väliin tai johonkin muualle. Mutta ehkä se ei mene. Ja no siinä on vissiin jotain mahdollisuuksia ilmalukkoa tai putkia osuutuussa tai jotain. Et en tiedä, onko sitten ollut jotain semmoista. Putki ei ole ainakaan rutuussa sen kahoin. Eikä se ole kierteillä sen nipun ympärillä. Siis tuolla sisäyksikön päässä. Et se mikä tulloo sisäyksiköstä ulos, niin se on alimmaisena se putki. Ja myös siinä läpiviennin kohdalla, että se ei nouse siinäkään korkeammalle. Ja minusta se asentaja kyllä niin tarkkaan mittas nuo kaikki kohdat, että kyllä se pitäisi toimia. Mystinen juttu, mutta pistäkää ihmeessä kommenttia, jos tiedätte jotta. Sanno, sen mietin ja on monelta kuullut, että sitä vettä tulloo siellä helteellä, kun viilennys on päällä. Ja sitä pitäisi kyllä tulla sen verran, että se perjantaina kun se laitettiin päälle, oliko se jotain 5-6 maissa, niin sehän on pyörinyt koko ajan tähän asti. Niin ei mistään ei ollut tullut vesi näkyvi. Ei seinää pitkin, eikä lattialle kertynyt, eikä ämpäriin kertynyt, eikä. Et nyt vasta rupesi niin kuin tulemaan sitä. Kun ei sen sisällä se kaakalo ole kovin iso sinne laitteen sisällä, mihin se kerää sitä vettä. Et ei kai sinne nyt 1,5 vuorokauden vesiä mahu siihen kaakaloon. Pitäisi tuosta nyt tulla aika paljonkin sitä vettä. Vai haihuttaako tuo jotenkin sitä, ettei sitä tunnin paljon? Onko se mahdollista? En tiedä. Ei menetty raukoon jakeluun tää homma. Mut eipä tää nyt tulla sekään ukkonen tähän.
josta ensimmäistäkään sattunut vielä näille kohille. Mutta pitää odotella, kyllä sieltä on taas jotain rentamia tulossa vielä illan mittaan. Tuo minun lähinnä kiinnostaa tietää teidän kommenttia, miten tuo mennään tuo vesihomma tuossa pumpussa. Mutta ei tässä tämän kummempaa, niin sitä tuli vaan nyt kyselemään. Pistäkää kommenttia. Ei kun hyvää sunnuntai jatkoa ja huomenna taas uusi viikko käynti. Kahdellaan taas. Ei kun morjesta.